Oh, mikä biitti tällä taustallaan. Tää on hyvä biitti. Hei kaikki kamutsu osakkepelistillä taas. Tervetuloa tänne Friday Night Funkingin pariin jälleen kerran. Tässä on viime kerran, kun mä kosin Friday Night Funkingia, ne ei ollut niin hyviä biisejä. Me niinku hakattiin impostori. Tehtiin laulukilpailu impostoria vastaan, mutta se biisi ei ollut mitenkään niinku kauhean hyvä. Joten kuten mä lupasin, tässä videossa meillä on paljon parempia biisejä Friday Night Funkingissa, koska meillä on kyseessä Neo-modi, kyllä, Neo-modi. Tässä modissa on remiksattuja biisejä Friday Night Funkingin alkuperäisistä biiseistä. Näistä ihan ensimmäistä biiseistä, mitä täällä on, eli viikko 1-6, mitä niitä olikaan, 7 ajat tässä. Tosiaan viikko 5 ja 6 ei ole vielä remiksattu eri kuuloisiksi. Mutta kuten näette, viikko 4, viikko 3, viikko 2 ja viikko 1, niissä on ihan erilainen elinkuuloinen biisi taustalla. Ja tässä, jos mietit, miksi mulla on tässä tällä hetkellä tässä, kun mä kuvaan tälläin, niin miksi mulla on joku erilainen ihmeen videon kaappari, niin mä en tiedä mikä siinä oli, se ei toiminut se mun aikaisempi. Siinä oli joku ongelma, se ei vaan yhtäkkiä enää toiminut. Tässä on joo, mennään viikko 1, täällä on tää? Chill Basic Neo. Eli Chill on varmaan niinku helpoin, Basic on Basic ja Neo on varmaan niinku tänä modin hardi. Okei, mä voisin vetää Neolla, ei tää viikko ykkönen ole niin hankala. Toisaalta Neo modihan hankaloittaa näitä biisiä ihan kunnolla. Tosiaan nää on hyvän kuuloisia biisejä. Siis mä en pääse yli ikinä sitä, kun hyvien kuuloisia nää biisit on tässä modissa. Noni, siis kuunnelkaa tätä. Nää on ihan sika hyvän kuulosia. Apua, saakeli. Tulee liikaa nuolia. Ui, perhana. Okei, tää neuli ehkä liian vaikea vaikostossa mulle. Nyt täällä tämmöstä sormen napsuttelua, vai mikä tää on? Joo, mä en osaa puhua. Suomen kieli on hankala. Tää on ihan sika hyvä biisi. Ai saakeli, hui. Okei, tää Neo vaikka se oli virhe. Täällä tulee ihan liikaa nuolia mun maku. Apua, mä vihaan tämmösiä tuplia. Ne on ihan liian hankalia mulle. Oi lisää niitä tuplia. Noin. Tää on ihan sika hyvän kuulonen biisi. Oho, miten mä kusin to? En tiedä yhtään. Jos mun kommentoimisessa mitään järkeä tässä videossa, niin sori. Tää on liian hyviä biisejä mun maku. Mun maku, liian hyviä biisejä. Siinä oli ensimmäinen biisi. Tää oli eri... Miks toi soit uudesta? Mitä mun pelille tapahtui just äsken? Tosiaan tää ensimmäinen biisi oli todella hyvä. Seuraavana on toinen biisi, yllätys yllätys. Tää on se, missä tulee beatboxia siinä alussa. Feel the beat. Oi, mikä biitti taustalla on. Kunnon sormien naksuttelua. Mikä se sana on? En mä tiedä. Oi, tää on hyvä, tää on hyvä. Mulla on liian kovalla peliään. Tää on ihan sika hyvän kuulonen. Okei, tää on ehkä paras biisi, mitä mä ikinä on. Ehkä Kapin jälkeen, eli tuo se, missä oli se Vokia se. Ehkä sen jälkeen paras biisi, mitä mä ikinä on kuullut. Nyt se beatbox-osuus on ohi. Tosiaan kommentoiminen tässä videolla tällä hetkellä, kun mä puhun, niin on erittäin hankala, kun nää biisit on liian hyviä. Mun on pakko kuunnella näitä biisejä. Hyvin menee. Vitsi, mulla menee hyvin. Come on, mulla menee. Boom, mä sain kaikki tosta, yes.
oikeasti sanoin, että tämä oli aika nopeeta toinen. Tämä oli ihan sikahyvä tämä toinen biisi. Tämä oli aika nopea toisaalta. Niin kuten näette, kaikki nämä niin ymmärrykset on muutettu. Tuo demoni se näyttää erinäköiseltä. Poikaista on noista vihreä mustaa hiuksia. Ja tämä on niin neota, neoväreillä. Ihan sikasiisti mun mielestä. Nyt mä varmistan, että kuvaa, koska mulla kävi äsken tämmöinen niin köpeillä juttu, että se ei kuvannut. Noniin, mikä biisi? Oh, niin tämä on Dad Battle. Nyt lähtee kunnon biisi. Dad Battle, tämä voi olla aika hankalakin biisi. Koska mä olen tommoinen neovaikeustaso. Noniin. Feel the beat. Tää on ihan sika hyvä. Biitti on vähän liian kova, tää ihmeen biitissä taustalla. Se on vähän liian kova, kun lauluaine on niin hiljainen, mutta muuta. Ui saakeli! Mitä? En mä voi saada noita ikinä. Herran jumala, mä vihaan tuplia. Mitä ei tuplia? Ei! Tää on niin hyvä biisi, mutta täällä on tuplia, apua! Mä tuun vihaan tuplia, ui! Vitsi, tää on hyvä biisi. Toi kuulostaa, että on ottanut suuhun jotain heliumia toi demonissa, kun se ääni on niin kimeä. Boom. Panam, panam. Mitä? Vedinkö mä tuon 100%? Mä en saa sanoa 100%. Vedinkö mä tuon 100%? Vaikutti siltä. Huhhuh. Oi, tää on hyvä biisi. Ai, ai, ai. Neomodi on yksi mun lempimodeista Friday Night Funkissa ikinä. Ne on niin hyviä remiksejä alkuperäisistä biiseistä. Tosiaan, mä tässä videossa ajattelin vetää ehkä viikko ykkösen, kakkosen. Ehkä mä skippaan kolmannen biisin viikko kakkoselta, kun se on se ihmeen monster, missä se ihmeen sitruunapäädemoni on. Ja siinä ei mukaan muuttunut yhtään meikään, mä voisin skipata se. Eli kaksi biisiä tästä seuraavana. Sitten Pikosta yksi biisi, koska kaksi muuta on... Niissä ainakin biitti liian kova mun mielestä. Se biitti on aivan liian kovana verrattuna tähän lauluääneen. Eli mä vedän ensimmäisen Pikosta. Sitten sen jälkeen mä vedän viikko nelosen, joka on ehkä paras viikko ikinä. Odottakaa tätä. Tää on ihan sikahyvä tää viikko neljä remiksi. Tässä on mennään viikko kakkoseen. Tää on ollut aika kyseenalainen biisi mulle aina. Mä voisin vedetään biisikillä, ehkä ne oli vähän liian hankala. Niin mä oon aina kyseenalaistanut tätä biisiä, mikä tässä meidän viikko kakkosessa on, kun tää on jotenkin aika susi mun mielestä tämä biisi. No niin, miltä tätä kuulostaa? Feel the beat. Okei, hyvä biitti taustalla. Okei, kuulostaa hyvältä. Okei, tää kuulostaa tältä, okei. Tää on aika hyvä mun mielestä. Aina tää on ollut musta huono biisi, mutta nyt tää kuulostaa hyvältä tässä remixissä. Pam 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 padam. Pam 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 padam dam dam. No. Mä rektaan tää iät bugikitsit. Tää modi on vaan kaikilla puolin mahtava. Kuunnelkaa tätä! Aika paljon toi rämpäästä on. Apua suakkeli, mä tuli shit tuolta. Voi passa! Sä panet ihan huonosti. Oi, tää on ihan sika hyvä. Okei, tosi pitää panoa kolme, hyvä. Mun tsakalakalamralanga, oi saakeli. Noin. Okei, siinä oli ensimmäinen biisi. Tää on hyvä. Tää oli hyvä mun mielestä. Siis kun yleensä mä oon vähän niinku kyseenalaistanut Spooky Kidsia, ainakin näitä ensimmäistä biisiä, kun se on aika huono mun mielestä. Mutta remiksi tässä Neomodissa, tää on hyvä mun mielestä nytte. 3, 2, 1, go! Noniin, seuraavana biisinä. Totesin, että tää on yhtä hyvä biisi kuin toi äskönen. Seuraavana biisinä on, en muista tämän biisin nimeä, mutta noniin. Oi, tää kuulostaa hyvältä. Vähän liiankin hyvältä, Oi vitsi, tää on hyvän kuulonen. Mä rakastan tää Neomodia. Ne on niin hyvin remixannu nää alkuperäiset biisit. Tääkin oli ennen huono biisi, mut nyt tää on hyvä. Pakko olla hiljaa välillä. Mistä toi hidasta toi biisi? Voi vitsi, toi siistiä. Tyn.
Mitä paljon? Okei, nyt tulee vaan rämpäystä. Tota ei voi muuta kuin rämpätä. Näitä tulee ihan sikana paljon näitä nuolia. Tää on pelkästään normaalilla vaan mikä ikinä olikaan. Basic. Saakka lentää paljon. Ai saakin. Spooky kitsis, ettei voi voittaa mua. Okei, biisi hidastuu taas tuolla jännästi. Oi saakeli, pitää rämmätä. Vähän lisää ääntä, tää on sen verran hyvä biisi. Kyllä pitää antaa uploadit tälle kohta. Oi toi taas hidastuu tuolla jännästi. Ai. Nyt on liikaa nuolia. Tää on pelkästään basicki. Miten jätän näin paljon näitä nuolia, herra jumala? Kyllä mä ymmärrän, että neomodi on vähän hankala, kuin alkuperäisesti. Aika pitkään kestää, noni. Tän on pakko olla lopussa. Itse se piti rämpätä. Siinä oli tää. Tää kuulosti tosi hyvältä mun mielestä. Tää oli hyvän kuulonen. Siis pitäis antaa kyllä aplodit tälle. Siinä oli mun pienet aplodit. Annetaan pienet tälle. Tää oli hyvän kuulonen biisi. Siis toi ensimmäinen ja toinen, siis ei nää mitään niinku parhaimpia biisejä sillain, ainakaan alkuperäisessä. Mutta tosiaan, no hyvin remiksanut nää kaksi. Tosiaan joo, seuraavaksi me skipataan Monsteri, eli Hirviö me skipataan. Me voidaan mennä suoraan Pikon ykköseen, koska tää Hili ja Blammed, niin niissä on liian kova biitti. Se ei mene niinku musiikki, kun ne laulaa. Se on liian ihmeen hiljana. Eli me mennään pelkästään Pikon ykkönen. Ja tosiaan TapTap0 on sanonut mulle, että tää on yksi parhaista biiseistä. Ja mä oon läpäsyt tän joskus. Mä en muista tätä paljon, mutta tosiaan TapTap0 eli Tepi on sanonut mulle, että tää on se mielestä yksi parhaista. Tai tää on tosi kova tää ihmeen. Pikon ensimmäinen biisi. Eli tosiaan joo. Pikon on muutenkin tämmönen energinen äijä. Tämmönen ADHD. En puhu itsestäni nyt. En ainakaan myönnä mitään. Noniin. Okei, ai saakeli, tää on kova kuulemma. Tää vähän. Ui saakeli. Mä otan vähän hiljemmälle, noin. Se riittää, noni. Boom. En mä kyllä sanoo sitä hyvin, että mä en tiedä miksi mä sanon boom. Piti katsoa toi kuvaa tossa. Mulla on crashinettä pari kertaa tämän videon aikana. Piti laittaa uudestaan, ei ollut kiva. Tää kuitenkin ne salapoliisi niinku räppejä täällä. En mä tiedä mistä toi tulee mieleen, mutta no. Mä en tykkää tästä ambulanssista, mikä tuo taustalla menee. Se vaan häiritsee mua. Ei kun just toi siis osa salapoliisista. Jes. Noniin, mä oon valmiina. Boom. Yes. Ei kuule, mä menin vaan missiakin välissä. Onks tää kai, eikö sä pysty parempaan Pikoon? Piko, näytä sun kaikki taidot. Lisää näitä nuolia. Suolia! Tää on kyllä hyvä biisi. Tää on tämmönen niinku kunno... En mä tiedä mistä tuo tulee mieleen, mutta tää on tämmönen salapoliisin teemainen vähän niinku... Tää taustamusiikki on se. Tää laulu ei kuulosta salapoliisilta yhtä. Boom, siinä oli se. Tää oli hyvä. Siis pitää niinku antaa kyllä pienet tälle. Tää oli hyvä biisi. Tosiaan sit päästään siihen kunnon bangeriin. Tosiaan mä menen tätä ihmeen freeplayn kautta tähän, koska tää lakaa mulla. Ja tää on crashinnut pari kertaa, kun mä menen tuolla ihmeen story modin kautta. Tosiaan Satin Panty Psych ja biisin nimestä ei puhutakaan. Niin tosiaan mennään tänne. Normaali oikeastaan ei voi olla liian hankala normaalilla. Tosiaan tää on hyvä biisi. Siis nää kolme, varsinkin toi viimeinen on hyvä, vaikka biisin nimi on vähän semmonen. Feel the beat. Vitsi, tää on hyvä. Tää on tosiaan viikko 4. Tää on ihan sikka hyvän kuulonen biisi. Apua! Ai, liikaa nuolia. Thank you.
Oh, keskity, keskity. Huh. Apua. Huu, mulla menee ihan sikahyvin tossa. Tää on ihan sikahyvän kuule. Mä en pääse yli tästä ikinä. Tää on ihan sikahyvä. Apua, nyt tuli vähän liikaa. Tää on taas sama rytmi. Keskity! Noi vitsi, tää on hyvä biisi. Ai joo, meni vahingossa ohi tosta. Toi niinku demoni äiti kuulostaa vieläkin semmoilta niinku normaalilta. Mut se on niinku vaan parempi, että tällä niinku remix-soundina. Se on ihan sika hyvän kuulonen. Tää oli ihan sika hyvä. Siis oikeasti Kapin jälkeen, Kapilla oli hyvä biisi, se ihmeen kissa, joka on sillä diskolavalla taas sillä. Niin se on ihan niinku ihan next leveliä. Mutta tää on niinku todella lähellä sitä. Ehkä vaan melkein parempi. En mä voi sanoa yhtään vielä mitään. Mutta se on vaan kuin nämä hahmot näytät tässä modissa. Nähän sikasistin näköisiä. Se on videokuvaa hyvä, koska se on crashinut jo pari kertaa. Seuraavana meillä olisi täällä Haike, eli joo, normaalilla. Tää on vähän menevämpi sitten. Mulla on kovat odotukset tätä kohtaan, koska tää on ihan sika hyvä. Jos toi järjestä toi meidän kuvaajat tuossa vieressä, niin mä en voi sille mitään. No niin. Okei, mä fiilaan vähän. Pientä fiilausta. Ai niin, tää on tää. Okei, ne liikkuu ihan sika nopeeta. Okei, nyt pitää keskittyä, hun suokeli. Nää liikkuu ihan sikanopeta nää nuolet. Ei tää mikään tabimodi oo. Ui suokeli. Hiljaa, puhelimen on kiinnostaa viestit, hui saakeli. Mä yritän vaan fiilata tää, tää on ihan sikahyvän kuulonen. Ja mä tykkään, kun ne muutti tän yöks tän taustan. Ennen tää oli auringonlasku, joka oli ehkä vähän hienompi. Mut nyt tää on tämmönen niinku... Kun tää on neomodi, tai remixi. Niin tää tausta on niinku yö. Oi vitsi, tää on hyvä. Hui. Liikaa nuole, liikaa nuole. Tän jälkeen tulee vielä kolmas biisi, se on hyvä. Noni. Siis onhan tääkin ihan sika hyvä, mut se on niinku ihan next level. Badadam. Oi, tää oli hyvä. Siis niinku, mä en ole tällainen pieniä, koska tää seuraava biisi on vielä parempi. Tosiaan viimeisenä tässä videossa, mutta ei vähäisimpänä, meillä on kyseenalainen biisin nimi. Mutta tää biisi on aina tosi menevää, kun on sitä tum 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 tum. Mutta nyt kun tää on neoremiksi, niin tää on ihan sikahyvä, noin, pitää keskittyä. Mä liikkuu ihan sikahyvä tänne nuolet. Vitsi, tää on hyvä biitti. Kaikkea sitä tuosta biitistä tuolla taustalla. Herra Jumala, tää on hyvä. Lisää ääntä, pakko laittaa. Liikaa nuolia! Ui, liikaa nuolia. Mä pystyn tähän. Kohta lähtee. Tää on ihan sikalta. Tää on paras biisi ikinä!
Mä rektaan sut. Että, oi mä olin ihan sikalähellä hävitä tosta mittarista. Huh, toi oli hyvä biisi. Siis miten ne on sanonut tästä biisistä noin hyvän tehtyä? Mä rakastan Neo-remiksejä tässä. Siis tää Neo-modi on ihan paras modi. Tosiaan mä muuten menisin tähän ihmeen viikko vitoseen ja kutoseen, mutta niitä ei ole tosiaan remiksattu ollenkaan. Eli ne on vielä normaali versio siitä biisistä. Tosiaan joo, ehkä sitten joskus tulevaisuudessa kun ne muutetaan, niin ehkä silloin sitten. Mä laitan hiljemmällä tätä. Tosiaan siinä oli tää Friday Night Funkin Neo-video. Tosiaan ihan sikahyvää modi. Mä suosittelen teille kaikille tätä. Tää voi olla jostain Googlen syöväreistä tai jotain. Ja tosiaan ensi videossa, mä en tiedä sanoinko mä missään vaiheessa vielä, mutta tosiaan viikko 7, eli kokonaan uusi viikko. Viikko 6 oli videopelin sisällä. Ja me mennään Tankmania vastaan, eli tankkimista vastaan. Mutta se on sitten ensi videolle. Ja muistatte, että jotka tykkää sitä ja tilakaa kanavaa, laittakaa kello päälle. Ne on kaikki ilmasta, antaa hyvää onnea. Kaikkia clickbaitia ne tubettajat sanoo. Tai no, ei se ole kyllä clickbaitia, se antaa oikeasti hyvää onnea. Tupla clickbaitti, oi! Wuu! Se tosiaan joo. Joten ei kai mulla muuta. Se olisi sitten outro-aikaa.